Minna. Mä asun Kuopiossa. Mä harrastan liikuntaa, luonnossa oleilua ja sitten mun kahta koiraa, jotka näyttävät tällaiselta. Tässä on Luna ja täällä piileksii Leo. Mä olen tässä koulutuksessa sen takia, että mun oppilaiden mielestä mä olen siistein ope ikinä. Ja mä toivon, että mulla olisi mahdollisuus pysyä sellaisena. Mun ihanne oppimisympäristö tai koulu olisi sellainen, missä juurikaan koskaan ei tehtäisi samaa asiaa samanaikaisesti, vaan oppimistilanteet tuotaisin sillä tapaa, että jokaisen olisi mahdollisuus tehdä omista lähtökohdistaan tehtäviä, oppia omaan tahtiinsa ja itse jollakin tapaa rakentaa sitä omaa arkeaan ja todellisuuttaan. Toivoisin tarpeeksi aikuisille enemmän aina kuin yksi luokassa. Ja lapset tottuisi siihen, että meidän ei tarvitse samaan aikaan tehdä, me ei tarvitse samaan aikaan oppia, vaan me voitaisiin lähteä niin kuin sillä tavalla liikkeelle. Jokaisella olisi oikeus siihen yksilölliseen oppimiseen. Ja on käsitys siitä, että minä voin ja pystyn